No, hyvää huomenta ja huomenta myöskin verkon välityksellä. Muutama lyhyt sananen ehkäisevästä työstä hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, erityisesti ehkäisevästä päihdetyöstä ja muustakin riippuvuuksien ehkäisevästä työstä ja sen suhteesta sosiaali- ja terveydenhuollon uudistukseen, mikä on mun toinen päävastuualue tällä hetkellä. Toinen on valtiovarainministeriön puolella aluehallinnon uudistus. Sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen tavoitteet leikkaa aika hauskalla tavalla sitten tämän toimintaohjelman ja tämän uuden lainsäädännön tavoitteita. Eli nämä soten yleisemmät tavoitteet on terveyserojen kaventaminen ja kustannusten kasvun hillintä. Tässä on julkisuudessa puhuttu sitä julkisen talouden kestävyysvajeilmiöstä ja tämä 3 miljardin euron tavoite parantaa julkisen talouden rahoitusasemaa kestävyyslaskennassa. Ja se on tarkoitus tehdä nimenomaan hillitsemällä kustannusten kasvua. Eli kysymyksessä ei ole tämmöinen budjettileikkausasia, vaan siitä, että tämänhetkiseen sosiaali- ja terveysministeriön ja valtiovarainministeriön yhteiseen ennusteen niin perusuraan nähden niin tavoitteen on sitä vuoden 2030 ensimmäisenä päivänä niin menot olisi 3 miljardia euroa alemmalla tasolla. Ja sitten kun katsotaan, mistä sitä on saatavissa, niin on tietysti tärkeää tämä tuottavuustyö, ja sitä tehdään tosissaan, mutta semmoinen aivan maksimissaan melkein 2 miljardiin euroa voitaisiin päästä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Toki voidaan päästä komeampikin lukuihin, ja hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen arvo sinänsä, että se ei ole alisteinen tämmöisille taloudellisille tavoitteille, mutta isompiinkin lukuihin voi päästä, mutta tämä 2 miljardia on vähän kyllä yläkanttiin, mutta se perustuu kuitenkin semmoiseen näyttöön perustuviin asioihin, että se olisi niin kuin osapuilleen mahdollista. Tietysti teoriassa saadaan hienoja lukuja, jos tehdään olettamatta, kukaan ei enää tupakoi ja kukaan ei enää käytä alkoholia. Ja tietysti tämä tupakoimattomuus on virallinen politiikkatavoite ja näin pitää ollakin, mutta me taloudellisten vaikutusten laskijat on sillä lailla ikäviä, että me ei ihan uskota, että semmoisen 100-prosenttisen peittoon päästään, vaikka pyritään, niin sitten me vähän pyöristetään sitten alaspäin. Mutta joka tapauksessa yli miljardin lukuihin on päästävissä onnistumalla hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä. Ja sen takia tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työ on itse asiassa aika tärkeällä siellä tässä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksessa, joka lähtökohtaisesti enemmän koskee sitä palvelupuolta, mutta samalla on tarkoitus ja pitää katsoa sit se, että löytyy uusia mahdollisuuksia myöskin tehdä tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämispuolta. No, sitten kun katsotaan tätä päihteitä ja riippuvuuksia niin, ja mietitään näitä meidän politiikkatavoitteita, niin näiden terveyserojen lähteenähän on huomattava on päihteet ja riippuvuudet. Erityisesti alkoholi Suomessa, kyllä myöskin tupakka aiheuttaa. Tupakassa ehkä käsittääkseni nyt on päästy semmoiselle positiiviselle trendille, tosin siinäkin se syrjäytymisilmiö on, että tupakastahan näyttäisi olevan tulossa tämmöinen alempien sosiaaliryhmien pahe, että ainakin siihen suuntaan menossa. Ja mielenkiintoista on kyllä muuten se, että kuinka nopeasti, että se omanakin elinaikana on se sosiaalinen normi tähän tupakointiin on muuttunut. Siis se on oikeastaan ollut hämmästyttävä se muutos ja kuinka nopeasti se on mennyt, kun se yhteiskunta alkaa. Mutta alkoholi meillä on iso ongelma ja edelleenkin pitää, että iso osa kuolleisuuseroista miesten naisten välillä, työntekijä- ja toimihenkilön välillä ja Idän ja Länsi-Suomen välillä ja tämmöisen perhesuhteessa olevien muiden välillä, niin selittää sitten alkoholiin liittyvät asiat. Ja meillä on nyt, puhutaan tästä ikääntymisen kustannuksista, niin ja tässä aluehallintouudistuksessa meillä on tämä pelastustoimi on uudelleenjärjestelyn kohteena. Sellaisena kuriositeettina täytyy mainita tämmöiset tissuttelevat vanhukset, jotka siis siellä maaseudulla juovat. Ja se nopeuttaa sitten näitä muistisairauksien etenemistä, ja sitten se on myöskin pelastuspuolella aika ongelmallista
porukkaa sitten se siellä. Se on yksi syy, miksi esimerkiksi palokuolemia Suomessa on enemmän kuin Länsi-Eurooppana. Eli pointti on se, että ilman tämmöistä Turmiolan Tommi-henkeä, joka ei kannata enää, se ei ole tämän päivän sitä työtä, mutta meillä on edelleen iso yhteiskunnallinen ongelma on nämä päihteet. Sitten meillä on syntymässä ehkä uusia. Mä tiedän, että tämä ei ole tämä nyt uuden lain tässä soveltamisalassa, mutta mä vähän otin luvan ennakoida tulevaa. Ja Japanissa on tämmöinen hikikomori-ilmiö, eli näitä nuoria, jotka se ei ole peliriippumatta, tämmöistä rahapeliriippumatta, mutta se on tämmöistä uudenlaista tämmöistä manga kautta nettiriippuvuutta ja sitten tulee tämmöinen sosiaalinen syrjäytyminen siellä. Ja on semmoinen käsitys, jota tietotekniikkapuolen yliopistotutkijat ja kognitiotieteilijät pitää esille, että tämän tyyppinen ongelma on kyllä meillekin tulossa. Ja tämmöisiä uusia riippuvuuksia sulle, eli näkymä on se, että kun me työskennellään näiden perinteisten paheiden ja ongelmien kanssa, niin myöskin uusia tulee, eli siinä mielessä mä näen, että tällä työllä voi olla sitten jatkossa tämmöisiä laajentamisen tarpeita. No sitten tähän talouteen, eli jos päästäisiin siihen, että samassa tahdissa kun ihmisten elinikä pitenee, niin myöskin pitenee terveet elinvuodet, eli jos tulee 5 vuotta kokonaiselinaikaa lisää, niin niistä 5 olisi terveitä, niin silloin tämä julkisen talouden kestävyysvajeesta, joka on noin nyt 3%, niin sitten lähtisi 0,4% pois. Eli tämä on aika mittava asia. Tuossa on hyvin varovainen arvio. Mä vähän lisäsin tämmöisiä todennäköisyyksiä tuohon tilastofaktaan, niin tämä alkoholin suurkulutuksen vähentäminen on 700 miljoonaa. Tässä on pohjana tuo STM:n osastolla tehty työ, jossa on kartoitettu näitä säästöpotentiaaleja. Sitten esimerkiksi on tämä aikuisiän diabetes, mikä on merkittävä terveysongelma ja merkittävä myöskin taloudellinen ongelma, mutta kyllähän siihen myöskin tämmöinen huonot elämäntavat, joihin liittyy päihteiden käyttö, niin myötä vaikuttaa siihen riskin tulemiseen. Sitten mikä on mielenkiintoista, niin on se, että me talousihmiset haluttaisiin kovasti sitä, että kansantaloudessa on paljon työtunteja kansantalouden tilinpidossa. Ja tämmöinen vanha laskelma on jo, tai se on muutaman vuoden takaa, mutta se ei se ole oleellisesti tilanne muuttunut, että ne, jotka ei ole tämmöisiä alkoholin ongelmakäyttäjiä, mutta tulee niin sanottu krapulapäivä, niin silläkin on yhteiskunnallinen hinta, ja se on yli 500 miljoonaa euroa se tuotannon menetys, joka tulee näiden krapulapäivien suhteen. Eli taloudellista merkitystä tällä työllä on, ja sen takia niin se on kyllä osa sitä projektia, mikä tässä on. Sen lisäksi, että se on muutenkin hyvä kohde vaikuttaa sitten asioihin. Mutta sitten tähän sote-uudistukselle. Sote-uudistuksessa mennään uudenlaiseen hallintorakenteeseen, jossa Suomessa on 3 selkeitä hallinnon tasoa. Kunnat vastaa jatkossa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä, eli siinä suhteessa tämän toimintaohjelman mukainen se perustyö on kunnilla. Itsehallintoalueet vastaa sote-palveluiden järjestämistä ja valtio huolehtii lainsäädännöstä, rahoituksesta ja ohjauksesta. Ja silloin sitten tämän työn sijoittuminen tällä kartalla on se, että hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä on sekä itsehallintoalueella että kunnissa. Itsehallintoalue on erityisesti tämän sote-tiedon tuottaja ja sote-toimialaosaamisen tuottaja, kun se siirtyy sinne. Ja kunnilla taas on se päävastuu hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen, nämä valvontatehtävät, mitkä tässä toimintaohjelmassa on tärkeitä, ja sitten kaikki kunnan muu toimiala. No nyt tärkeintä on se, että kun tämä jakautuu näin, että tässä ei tule sitten mitään raja-aitaa, vaan että se on tämmöisen hedelmällisen vuorovaikutuksen pohja, eli kunta kaikilla niillä keinoilla, mitä sillä on käytettävissä, ja sitten hakee sitä tietoa ja asiantuntemus sitten sieltä sote-osaamista, joka on keskittyneempää, sitten paremmat voimavarat. Mä itse näen, että tässä tämä koottu sote-tieto voi olla erittäin hyödyllinen, koska jos katsotaan esimerkiksi, että mikä on tämä tupakankin tarinan se tausta, niin tässä on onnistuttu vaikuttamaan sosiaalisiin normeihin. Ja uskoisin, että tavallaan se, että kootusti tuotetaan myöskin tietoa näistä vaikutuksista, mihin nyt tulisi paremmat mahdollisuudet, voi auttaa myöskin sitten siihen sosiaalisiin normeihin vaikuttamiseen. Sitten nämä niin sanotut mini-interventiot, niin voi olla sellainen suuri alue tässä ehkäisemisessä, eli digitaalinen tekniikka, tämmöinen virtuaalikliniikka yhdessä tämmöiseen geneettisten ja muiden riskien kartoituksia antaa uudenlaisen mahdollisuuden tehdä tämmöistä yksilöllistä perustuuppausta, joka parempien elämäntasojen suhteen, ja siihen on tavallaan se tietoperuste ja välineistö tulevaisuudessa itsehallintoalueella, mutta sitten
kunnat, esimerkiksi puhutaan liikuntaresepteistä ja tämmöisistä, niin on tietysti kunnaton toimijana. No sitten on tämä sekundaari tertiaari interventio ja se preventiopuoli, niin siinä on tietysti tämä palveluintegraation kautta nyt uudenlaisia mahdollisuuksia sote-työssä, kun on ajatus, että otetaan kokonaisvaltaisempi ote tähän asiakkaan tilanteeseen. Esimerkiksi tähän on saanut hyviä tuloksia tämä savuton leikkaushomma, ja nyt kun se saadaan siirrettyä, niin se tulee osaksi sitä koko terveydenhuollon ja sosiaalitoimen pakettia ja vastaava toiminta. Uskoisin, että hyviä vaikutuksia voidaan saavuttaa, kun vaan se toimintamalli otetaan systemaattisesti käyttöön. Mutta edelleen kunnilla on tavallaan vaikuttaminen tähän valvontaan, saatavuuteen, tämän toimintaohjelman asiat ja sitten tähän hyvin elämäntapojen yleiseen edistämiseen. Eli tämä sote-uudistus ei mitenkään murra tavallaan sitä työtä, mitä tässä on tehnyt, vaan se tuo kootuman tämän sote-kumppanin sille ja muuten niin kunnissa on hyvä jatkaa sillä tiellä ja sitten tietysti valtakunnallisen ohjauksen tukemaan sillä tiellä, mitä tässä ollaan nyt auttamassa. Ja myöskin tämä ennaltaehkäisevä päihdetyö niin erittäin hyvin ja hyvin oleellisilta osilta liittyy siihen yleiseen tavoitteistoon, johon tässä uudistuksessakin pyritään. Kiitoksia. Kiitoksia alivaltiosihteeri Pöysti. On aina ilahduttavaa kuulla tällaista ikään kuin niin sanotusti omaa asiaa jonkun muun alan edustajan suusta. Jos on joku nopea kysymys alivaltiosihteerille, niin hän ehtii vielä vastata. Onko jotain polttavaa kielen päällä siellä? Marenne Korpia, Porvon ehkäisevä päihdetyö ja klinikkatyö. Mä olisin kysynyt sitä, että mitä sitten, jos terveyden edistäminen jää kuntiin ja kunnat tekee hyvää tulosta sen osalta, niin millä tavalla tämä keskusjärjestelmä sitten hyvittää erikoissairaanhoidon maksuja kunnille, vai hyvittääkö? Nythän tässä rahoitusuudistuksessa kunnilta poistuu tämä sote-rahoitusvastuu, eli tämä erikoissairaanhoidon maksut joka tapauksessa poistuu kunnilla, että ne ei ole enää kuntien piikissä jatkossa, mutta se mitä me ollaan nyt tekemässä on se, että valtionosuuskriteereihin yritetään saada hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kerroin, eli tulisi semmoinen valtionosuuskriteereihin kerroin. Se ei tule olemaan mikään satojen miljoonien erä, että se tulee olemaan pieni porkkana, eikä tämä ole lupaus, koska se valtionosuusjärjestelmässä on lähes parikymmentä kriteeriä, mutta me nyt ihan tosissaan yritetään, että siinä STM ja VM ja Kuntaliiton niin asiantuntija nyt vääntää, että saataisiin sinne jonkunnäköinen kerro, joka sitten myöskin rahallisesti palkitsisi, ja silloin kun se rahallinen palkinto selkeästi säädettynä kunnan tehtävän ja selkeä myöskin tämmöinen avoimella datalla tilivelvollisuus kunnalle siitä, että miten tässä työssä on onnistuttu, niin me uskotaan, että se antaisi niin lisäpotku, että päästään tämmöisestä yleisestä tavoitteesta semmoisen niin konkreettisempaan. No, ehkä me annamme sitten tuon viimeisen kysymyksen tuonne vielä, mutta sitten jatkamme ohjelmassa eteenpäin. Martti Vastamäki, Raittiöiden ystävät. Sanoit mini-interventio-käsitteen. Onko siitä jotain suunnitelmia? Onko se tavallinen mini-interventio, jota käytetään esimerkiksi sairaaloissa tapaturmapotilaille, vai onko tässä jotain uutta? Siis tässä yhteydessä oli laajassa mielessä se, että tehdään joku toimenpide, jolla pyritään vaikuttamaan sitten asiakkaan käyttäytymiseen, ja nyt yhdistettynä tämmöiseen uuteen ICT-pohjaiseen toiminnanohjaukseen ja riskikartoitukseen niin on aikaisempaa parempia mahdollisuuksia tunnistaa asiakkaan tilanteeseen liittyviä riskejä ja antaa sitten semmoisia neuvoja ja puheeksiottoja, tämmöisiä hyvinkin kevyitä toimenpiteitä, joilla kuitenkin on aika huomattavia käyttäytymisvaikutuksia. Eli semmoisessa aika laajassa mittakaavassa tehtiin. Se ehkä sanoisin niin, että sen mahdollisuudet laajenee aikaisempaan nähden, ja niitä voidaan tehdä aika kevenkin otteen, kun saadaan nyt sitä tietoa käyttöön. Kiitoksia.